No niin, Luna. Nyt olisi ruokaa. Ole hyvä. Ei oo öljyä. Ei oo öljyä. Mitä? Nyt sitä öljyä tänne. Onko se öljy täällä? Mihin sä oot piilottanut sen? Häh? Ei sitä oo missään. En mä voi syödä sitä ilman öljyä. Tajuat sä? Laita nyt sitä öljyä sinne. Please. Sä tiedät, että mä en voi syödä sitä ilman öljyä. Jos mä vaan istun tässä tälleen söpönä, niin voisitte sitten... Laita nyt sitä öljyä. Hei. Please. Ihme hommaa, kun ei saa öljyä. Nyt! Laita sitä öljyä mulle. En syö ollenkaan.